Jälleen kerran susi on selvinnyt toimeentulotuesta. Hän elää hyvin sadoilla euroilla kuukaudessa, eikä halua yhtään työpaikkaa, joita todennäköisesti on tarjolla hallituksen panostusten jälkeen. Nyt elän vielä viikon, sanoo Paskiainen. Hidasta vähän, sanoo Orpo. Nyt laskemme toimeentulotukea, jotta saat työpaikan. Mutta työpaikkoja ei ole, itkee susi. Ei työpaikkoja, voithan tulla keskijohtajaksikin kuten minä, sanoo vitun sika. Ja keksiä loistavia ideoita, kuten enemmän tekoäly. Se on hyvä aina. Dessutom har vi ju slopat arvsskatten, ta nu arvet familjeföretag som vi andra, sanoo joku hurri. On sinun vikosi, että meillä on Pohjoismaiden huonoin talous, sanoo Orpo ja ampuu suden metsästyskiintiön mukaisesti.